kaksi sarjaa, naiset 75, naiset 80. Naiset 75 sarjassa rata 2, Tellervo, Piilajaniemi, Kunto, Pirkan. 3, Sirkka, Liimataiden, Harjun urheilijat 82. 4, Riitta, Rasimus, Kunto, Pirkan. 5, Leena Kaartinen, Lahti Sport. 6, Terttu Marttila, Toivakan, Rivakka. Ja sitten naiset 80, rata 7, Marjatta, Taipale, Toivakan, Rivakka. Ja 8, Sanni Väyrynen, Pulkkilan, Ponsi. Riitta, niin hirvittävän pitkä aika oli, kun Riitta Rasimus juoksi tosi vitosen suolipettä, niin se joutui sitten ykkösenä tästä Esu Suoralla, niin Pitto Kampalu, Leena Kaartisen kanssa, näin 75 sarjan 400 metrin voitosta. Nimet on nyt vähän väärin, mutta 400 kyllä juosta aika 200 ja 11 päivä. Päivi tänne varmaan tuohon sitten
päivitän myöhemmin oikein ne. Kahden sarjan Suomen mestaruus ratkottavana myös seuraavassa 400 metrin lähdössä naiset 65. Rata 4 Tuula Lukkarinen. Otetaan nyt rata 3. Tuula Lukkarinen Helsingin kisaveikot 4 Sinikka Illaruviidin urheiluveteraanit 5 Anu Mitro. Jyväskylän kenttäurheilijat ja radalla 6 naiset 70 sarjaa Sinikka Salo Kunta Pirka. Aikoillenne. Kati Oikarinen rata 4, Päivi Mäkelä rata 5, Marita Rajala rata 6. Ja
paikalla. Elikkä Anne Mäkelä, rata 7 ja Leena Tenho, rata 8. Naiset 55-400 metriä, rata 2 Marita Piironen, Mikkelin kilpaveikot, 3 Maija-Liisa Mertanen, Vihdin urheiluveteraani, 4 Kati Oikarinen, Runners Club, 5 Päivi Mäkelä, Kunto Pirkan. Ja naiset 60 sarja, rata 6 Salme Pihlaja, Espoo Tapio, 7 Anne Mäkelä, Toijala Valti, 8 Leena Tenho, Jyväskylän kenttäurheilija. Salme Pihlaja, Espoon Tapio. Ensimmäisenä Eetu Tuorela, Pihlaja, Kulmestari, tai 60 sarja 400 metrillä. Olen tulossa maaliin yhdessä edelleen tänä vuonna. Tämän jälkeen kaksi nuorempia nuorempia sarjasta. 400 metrin tuolla mestarin hänelle. Maija-Liisa Mertanen, tai 55 sarjasta opealle. Leena Tenho opealle. Päivi Mäkelä on se noin 55 sarjan kolmas. Marita Piironen noin 55 sarjan neljäs. Ja Tammi Mäkelä noin 60 sarjan kolmas. Ja 13.30.
Lopputulos ja Lopputuloksia. Miehen 70 vuotta kohdalla, voittaja Suomen mestari Vesa Mäki. Länsi-Uuden maruheilijat tulossa 9.29. Toinen Seppo Saarana viimeinen. Katsomo väki, muistakaa nyt se, ilmoittakaa vaikka kotiin jääneelle kannatusjoukolle, eli 400 metrin live-kuva on sitten tarjolla, eli live-kuvat tuottaa Jyri Lehtonen, ja live-kanavan voi valita menemällä järjestäjille, eli varsinaisen Suomen veteraaniurheilijoiden kotisivuille vsvu.fi. Sieltä löytyy valokuvia ja live-kuvaa linkki, ja tänään sunnuntaina parasta aikaa sitä kuvaa tarjolla. Seuraavat sinaiset 50 sarjan 400 metrin juoksusta, näin olettaisin.
jossa radalla 4 Maarit Noro, Varsinais-Suomen veteraaniurheilija. 5 Tarja Salmela, Merijärven kestävä. Ja 6 Katriina Laurila, Kunto Pirka. Kello 13 aikaa luka alkaa miehet 35-vuotiaiden kolmilaatokilpailuja mukana. Tarkuuni Nurminen, Kunto Pirka, Pitkon Kilo Tänä, Pauki Kutaan, Pauki Muoren kisailija, Tomi Termo, KKV, Pauli Saarinen, Vastinaisuuden veteraanikuntelija, Kari Majuri, Turin urheiluveteraani, Tuha Saarisilta, Kimo ja Mikko Piispa, KKV. Ja nyt Ella Eskelinen, Lahti Sport 10.29, mukana myös kilpailussa Anette Vehtälä, IKU. Nämä kolme naista mukana naiset 40-vuotiaiden kolmiloikassa. Naiset 45-vuotiaiden kolmiloikassa mukana Anne Ylijolli, IKU ja Tiina Rautakorvi, KKV. Naiset 50-vuotiaiden kolmiloikassa mukana Sari Vilman Tuominen, Lahti Sport, Ville Viikkonen, Helsingin Tarvoja, Kirsi Spuhr Tuomi, IKU. Naiset 55-vuotta kolmiloikassa mukana Anne Pakkala, Kunto Pirka. Naiset 45.
rata 4, Minna Kouli ja Hevinkään seudun numero 4, 5, Johanna Lindholm, Lovisa Tuu. Kiitos. Tuntuu ehkä multa. No, tää ainakin loppu. Ajoin niitä vastaan. Tänne oli tuosta motoripyöräili. Otetko sä lopussa paljon kiinni? En varmaan. Musta on ihan niin. Musta on pitää joku se. Viime vuonna varmaan joku. Just joku, joka oli jossut. Joo, mistä näin nimeltä, kun mä olin viime vuonna vieläkin. Joku joku oli jo vetänyt. Kampanjana kentä lähetetään naiset 30 ja naiset 35-vuotiaiden kiekkokilpailut. 30-vuotiaissa naisissa mukana Outi Keulainen, Muuramin yritys, Tiina Hutrin, KKV, Johanna Hakalahti, Tampereen Pyrintö, Tuisko Tuulia Leinonen, Tampereen Pyrintö ja Arne Kivilinkuori, niitä täällä vielä. Naiset 35-vuotiaiden kiekkoheitossa mukana Anne Virtanen, Turun senioriurheilija, Heili Santos, Tiedon Parma, Laura Lehto, Kiko, Katriina Jokinen, Tiedon Parma, Heili Tuokisto. Seuraava Suomen Kipinä, Annika Suominen, Vihdin urheiluveteraani, Tarja Sanila, Oliveren Ponnessus ja Hanna Parkmanen äänekosten urheilija. Thank you.
Kaisen 40-400 metriä, rata 3 Jenni Lautiola, Salon Vilpas 4 Katja Blunden, Helsingin Kisaveikot 5 Minna Syvälä, Espoon Tapion ja 6 Maarit Lindberg, Janakkalan Jana. Katja Blunden voitti jo tänään aamun paikalla naisen 40-500 metriä. Tuloksia naiset 40-60 työntö, voittaja Suomen mestari Inna Henttänen, Mäntsälä Urheilijan tuloksella 12.05, toinen Maarit Lindberg, Jarakkala Jana 10.56. Kolmas Anne Eskelinen, Varpaisjärven Mire 9.31, neljäs Mia Uskalinsäki, Tampereen Tylintö 9.22, viides Anna-Mari Paavilainen, Varsinais-Suomen veteraaniurheilija 9.18. Kaikki tulokset tässä sarjassa tulostaululla. Ja naisen 40 vuotta kuulotyönä palkinnot on merkitty jaettavaksi kello 14.30.
Ja tässä juoksussa rata 3 Pinio Express Lahden Ahkera, 4 Marjan Eskola Helsingin kisaveikot, 5 Jaana Saarisilta Jyväskylän kenttävoreilijat ja 6 Laura Pietilä Jyväskylän kenttävoreilijat. Naiset 35-400 metriä, voittaja Suomen mestari Jaana Saarisilta, 1.06.80, toinen Marianne Eskola, 1.08.25, kolmas Laura Pietilä, 1.08.69, ja jos oikein muistan, niin tämäkin palkintojen jako on sitten 14.30. Palkintojen jakoa miehen 45 vuotta, ja vaan siis lopputulokset miehen 45 vuotta kolmeloikka. Oikea Suomen mestari on Pessi Lyyrä, IKU, 12.03. Hopea, Jentti Antari, OKV, 11.19. Pronssia, Tuukka Vuorinen, Äänikosken urheilijat, 11.05. Palkinnot jäätään tapahtumasorilla kello 14.30.
Naiset 30-400 metriä, rata 1 Aino-Kaisa Manninen, Oulun Pyrintö, 2 Reetta Tenu, Jyväskylän kenttäurheilija, 3 Katri Mier, Rödeys Club, 4 Janina Elino, Tampereen Pyni, 5 Mia Tapolen, Larki Sport, 6 Viivi Virtanen, Keravan urheilija, 7 Riikka Aakula, Salon Vilpas ja 8 Johanna Petjärvi, Helsingin kisaveikko. Täällä 80-vuotiaita, 85-vuotiaita miehiä. Kadalle 2, Kauko Lindberg.
Radalle 3, Tulo, Kuikka. Radalle 4, Antti Rajala. Radalle 5, Svääk, Rannakka. Ja Radalle 6, 85, Iiva Parhonen. Eli juostaan nyt ensin 80 ja 85 ja sen jälkeen vasta 70. Siinä on aikataulussa laitettu useampi juoksu samaan aikaan. 400 metrillä siirrytään sitten. Rata 2, Kaupo Lippärispove, 3, Sulo Kiilaspove, 4, Antti Rajala, Länsi-Uudenmaan urheilija, 5, Pärk Rapaka, Kiatro. Sarja radalle 6, Niilo Korhonen, Suonenjoen Pasa.
75, 400 metriä, rata 3, Reijo Kauppila, Kuntapirka, 4, Risto Räty, Varsinais-Suomen veteraaniurheilija, 5, Steen Haaglund, Ian Trott, 6, Pertti Härkönen, Muuraven yritys ja 7, Markku Juopperi, Spome. Ja Ella Eskinen ja Lasiskon Tyrtaan 10.29.
45 kaivalaikka 4 kierrosen päättyvä Anne Yliluoksi IKU johtaa 8.71. Naiset 50 vuotta 4 kierrosen päättyvä Kirsis Puhtuomi IKU johtaa 10.12. Naiset 55 vuotta kaivalaikka Anne Vakkala kuntopirkat. On hypännyt 7.70 ja 4 kierros on hypättynyt. Heikki Pesonen, Kuopio Reipa. Juoksemassa Suomen mestaruuteen Jesko Huttunen nousee viimeisellä 2 senttiä. Ja Alas Kieskinen on sitten 3. Sitten on Lapa-Aittamilla 4. Entäviin oli ne loppulaina.
65 400 metriä juostaa kahdessa erässä. Ensimmäisessä erässä radalla 4, Esko Tyykkynen, Varsinais-Suomen veteraaniurheilija, 5, Paavo Tomminen, 10, urheiluveteraani, 6, Jaakko Hasinen, Jyväskylän kenttäurheilija. Kello 14 alkaa naiset 35-vuotiaita ja siinä mukana Satu Santamoilla on ollut yritys saanut. Siellä on Keski-Uudenmaan yleisurheilu ja Aija Haartela Vuoritsalon Vilmassa.
Jääskeläinen paikalla. Tällä hetkellä avoinna. Ei ole Jääskeläinen, rata 4. Ruokaa kiitosiusausta on tarjolla. Ei ole mikään hätä, mutta... Siellä sanottiin jälkärinä porkkana, piirakkaa ja kahvia. Kiitosiusausta lattia, punajuulta, leipää. Maitoa vettä kotikaljaa ja 10 euroa maksaa. Ruokaliput ja 16 asti tarjolla. Tämä kun saadaan juostua ensimmäinen erä, niin toiseen erä. Radalle 2 Salojärvi, radalle 3 Ryttönen, radalle 4 Niskanen, radalle 5 Kirjavainen, radalle 6 Panssari. Lopputuloksia naiset 43-loikka. Pottia Suomen mestari Ella Eskelinen, Lahti Sport 10-29. Toinen Tuire Mäki, IK 10-19. Kolmas Anette Mehtälä, IK 9-27.
tai 45 vuotta kolmiloikka lopputuloksen voittaja Suomen mestari Atte Yliolle, KKU 888, toinen Tiina Rautakorpi, HKV 876. Naiset 50 vuotta kolmiloikka lopputuloksen Suomen mestari on Kirsi Puun Tuomi, KKU 1012, toinen Sari Virman Tuominen, Lahti Sport 938, kolmas Ville Liikonen, Helsingin Tarvo 752. 55-vuotiaiden naisten kolmiloikassa Suomen mestari Anne Lankala. Kunta Pirkanen 783. Tuloksia taas kauan. Palkinnot 15.30. Miehet 60-400 metriä ykköserä. Rata 4 Veijo Jääskeläinen 10 urheiluveteraani. 5 Kari Järvenpää Lahti Sport. 6 Gerhard Stenhus IF Trot. Yeah.
60, 400 metriä, erä 2. Rata 2, Sakari Salojärvi, 10 urheiluveteraanit, 3 Veijo Rytkänen, Helsingin kisaveikot, 4 Veijo Niskanen, Kiuruveden urheilijat, 5 Viljo Kirjavainen, Hämeenlinnan kisa, 6 Jari Patsar, Helsingin kisaveikot ja 7 Aiko Määttä, Rovaniemen Roadrunners. Jari Pantsar, 360 tarjassa neljäntä aina Krister Strömberg, Helsingin kisaveikot, 4 Sampo Kelhä,
kolme Hikiliikkuja, 5 Tuomo Vanhanen, Tapani Nerä, 6 Jari Mäkelä, Kälvien Tarmo ja 7 Heikki Läärekorpi, Korsan Sala. Kyllä näin. Viime teksulla oli myös jotain ongelmaa. Mä vein. Ei se ollut se. Mä vein kilpailijana. Ja sitten me juoksimme yhdessä silloin. Mutta me otin vielä liian kova. Ja Kister! Katohan. Kristian Tryppärin Kakkonen, Sampo Kelhä Kolmas. Radalle 5 Ervaa, Radalle 6 Hänninen, Radalle 7 Huppunen ja Radalle 8 Amatainen. Voisikohan tän takaa tota kuvata? Joo, ei mun. Mitä? Mä olen vasta kymppitonnin, ettei se nyt. Joo. Nämä laitteet ei kestä vettä, niin tuolla toi teltta olisi muuten hyvä, mutta urheilijat miehitti sen. Joo, joo. Mä suunnittelin sen, mutta se meni vähän mönkään tuo mun suunnitelma nyt. Sataa vettä, sen verran joudutaan tyytymään maaliin tuloihin. Lopputuloksia No, mitäs tässä kuulemme? Mitä laittelen nopeaa? Ensi vuoden vain yleensuunnan ja tuloksia, eli 25.9. Kolmas Sahti Sireen, Vantaan Salama, 4.15. Neljäs Tomi Tokissa, Ihe Tuola, 39.65. Viides Jarkko Kanssila, Thank you.
5.40 metriä. Rata 2, Taisto Miettinen, Helsinki, Kisaveiko, 3, Petri Laaksonen, Varsinais-Suomen veteraaniurheilija, 4, Kai Sander, IK Palkken, 5, Jani Särömaa, Helsingin kisaveikot, 6, Mika Hänninen, Lappeenrannan urheilumiehet, 7, Jyri Huppunen, Kokemäen Kovaväki yleisurheilu ja 8, Petri Hämäläinen, Helsingin Jyri. Miettinen Suomen mestari ajalla 57.18, toinen Jani Särömaa 57.91, kolmas Mika Hänninen 58.19, neljäs Kai Sander, viides Petri Laaksonen, kuudes Jyri Huppunen ja 7. Petri Hämäläinen tulokset tulostaulussa. Ja,
Ja live kuvaa sitten 400 metrin juoksuista tarjolla vielä muutama juoksu verran. Kolme lähtöä jäljellä. Live kuvat tuottaa Jyri Lehtonen ja live kanava, jos ei vielä sitä ole löytänyt. Partinoittoman veteraaniurheilijoiden kotisivuille ja sieltä sitten valokuvia ja live kuvaa linkki, niin kaikki on kaunista ja ihanaa. Kilpailu tanssijassa on löyty tavaraa ja jotakin on teiltä kadotus, niin sitä kannattaa myös ensimmäisenkin kysymys tänne kilpailu tanssijassa. Seuraava 14.30, sitten 15.30, 16.30 ja niin eteenpäin. Tapahtumia on tänään riittää 5.30, 4.30, 4.50 000 metriä alkaa kello 19.40. Ainakin osalla porukkaan kestää reilu puoli tuntia, niin puoli yrittää varmaan menee ennen kuin tämän päivän kaikki suoritukset on saatu tehtyä. Ja se on niin keihäheittävä tonne, se on heittinen. Tää on heittinen. Joo, mä saan painotettavasti.
Thank you.
400 metrin juoksu ja vielä kaksi lähtöä. Sitten tuosta ohjelmasta kello 14.50 on kisaikäinen luovutus. Ja sitten kello 15 alkaa juoksuradan alkaa ratkoa mestaruuksia 10 000 metrin juoksussa. Ja kuten on jo todettu, niin viimeinen noissa 10 000 metrin juoksusta alkaa 19.40. Thank you.
alkavassa mie 35 400 metriä. Rata 1, Tommi Mustanen, Varsinais Suomen veteraani urheilija. 2, Asko Lehtonen, Keski-Uudenmaan yleisurheilu. 3, Aleksi Rantonen, Helsingin kisaveikot. 4, Tero Kesäläinen, Varsinais Suomen veteraani urheilija. 5, Ville Lavikainen, Radens Club. 6, Sami Mönkölä, Jyväskylän kenttäurheilija. 7, Sampo Kiviharju, Hämeenlinnan Tarmo. Ja 8, Juho Toivari ja Nakkalan Jana. Paikoillenne. Paikoillenne. Lehtonen, Rantonen, Kesäläinen, Lavikainen, Mönkölä, Kiviharju, Toivari. Mies 35 metriä tulokset tulostaululla. Sampo Kiviharju, Suomen mestari 50-85. Toinen Aleksi Rantonen 56-42. Kolmas Juho Toivari 57-42. Neljäs Ville Lavikainen, viides Tero Kesäläinen. Kuudes Asko Lehtonen ja seitsemäs Sami Mönkölä. Kolmekymppiset miehet 400. Anna
103, Laurinen. 104. Ja sitten löytävänä asiaa. Miesten puhukopissa on ilmeisesti sitten pantunut tämmöinen vahinko Vanderselin. Jäljellä on yksi viikkari ja kateissa on yksi kävelykeikka. Ne ovat vähän saman näköinen vaikka, että kuulemme nyt kuulostaakin, mutta ero on se, että toisessa on piikin pohjassa ja toisessa ei. Eli täällä kävi mieshenkilö kaipaamassa omaa kävelykeikkäänsä ja toisaalta hän toi yksinäisen piikkari, joka oli jätetty hänelle sitten sinne tukukoppiin. Eli kuka lie nyt vahingossa ottanut kävelykeikön piikkarin sijaan. Uusissa kentissä on kyse ja tuo piikkari, yksi piikkari teitä, joka on siis tälle henkilölle ylimääräinen, niin se jää nyt tuonne Markkikoulun löydettävänä pisteeseen. Ja toivottavasti hän löytää sitten tilalle sen oman kävelyteettänsä. Ja vielä toinen, mitä olen, että tämä oli uusi asia, mutta monen kertaan kuulettu tänään. Että sitten jo kotikodulla se henkilö, joka eilen osti uudet heittopiikkarit, oikeat videot. Ja sportmixeriksi ne osti, se on saatu selville, mutta käveli muutaman askeleen kahvioon ja jätti tuon tukouden piikkarin laatikoineen sinne kahvioon. Eli ne tiedot piikkarit on nyt täällä kuuluttamossa. Ne on siis heittopiikkarit. Tuntuu ehkä vastaan, että saa noutaa ja ne lähtee tuonne töyttävarakinteeseen vaikka koulun, kun on meidän vuoromme tässä päästyy, niin saamme vietyä sinne. Jos olet ostanut tiedon heittopiikkarit, niin olet sinulla minä, niin ne voi olla täällä kuuluttamossa. Metriä. Yhtä juoksua kaastosarjaa vaille valmis. Mie 40-400 metriä, rata 1 Daniel Söderfors ja Tron. 2 Tuomo Nurminen, Lahti Sport. 3 Petri Laurunen, Jyväskylän kenttäurheilija. 4 Jani Henriksson, Viipurin urheilija. Ja vielä 30-400 metriä, rata 5, Niko Heikkilä, Kymen urheiluveteraani, 6 Veli Vuorenmaa, Oulun Pyrintä, 7 Jyri Lehtonen, Helsingin kisaveikot ja 8 Markku Tervo, Helsingin kisaveikot. Thank you.
niin vaan Jari Heinistö on tälläkin vuonna 11 alueella ja 8 Markku Terve on vielä 30 sarjan Suomen mestari, eli Vuorenmaan Siljantarjan 2. Lopputuloksia näin 25 vuonna 13 Suomen mestari voittaja Saaren Toppi. Metriä voittaja, Suomen mestari Markku Tervo, 54-94, toinen Veli Vuorenmaa, 55-90, kolmas Niko Heikkilä, 62-49, ja neljäs Jyri Lehtonen, 77-37. Tulokset tuolla tulossaululla, selistä mies 40-400 metriä. Voittaja Suomen mestari Jari Henriksson 54.05. Toinen Petri Laulonen 54.20. Kolmas Suomo Nurminen 58.22. Ja neljäs Daniel Söderkoos 59.26. Ja näiden sarjojen palkintojen jako. Se oli jo 15.30, eli vajaa tunnin kuluttua. Ei oo. Käsiraja on tuolla tosi kaikille hyviä aikoja, nyt mä hoksaisin. Kello 15, eli ruotsat 20 minuuttia siihen, kun miehet 50 vuotta aloittavat työkonnetun kilpailun, niin siellä tuolla yläkentällä, yläkentällä, mukana Mikko Malmimua, HKV, Vesa Mäkilä, Nattila Lyhe, Markku Hannala, Kiinni Hoteja, Karri Korkeasalo. Seuraa pitää uskata, että se on vielä kiinni. Juhani Kankos, Lohijärven Kuoru, Mika Tiirta, Jouta Poppi, Petri Koskinen, Riihimäen Kisko, Jari Vuoto. Seuraa Pyhäjoen Pauku, Esa Paukku, Varsinaisen veteraaniurheilija, Ismo Oravala, Varsinaisen veteraaniurheilija, Petri Mäntynen, Voimittelu ja urheiluseura Pyhäjärven Poppi, Kari Vies, Varsinaisen veteraaniurheilija, Petri Mäntynen, Voimittelu ja urheiluseura Pyhäjärven Poppi, Kari Vies, Varsinaisen veteraaniurheilija, kakkoseksi loppuheittäytymisellä. Se 360 kameran.
Eikö tämä ole suorilla niin kuin YouTube-pistoja? Arjen Venäjä, joo. Se lopputuloksia. Naiset 30 vuotta kiekonliitto. Voittaja Suomen mestari Tiina Mustri KKV 24-42. Toinen Anne Kivivuori 5-23-82. Kolmas Suissi Tuuli ja Leenonen Tampereen Tyyntö 21-20. Neljäs Juhana Hakala Tampereen Tyyntö 20-99. Viides Outi Keulainen Kuulavi Yritys 17-04. Mutta kyllä ne osaa, jos ne on, jos ajattelee, että mitä se on, se kokee peilaa.